Mä oon miettinyt ihmisen ja luonnon suhdetta, ja se on minusta polaarinen tänä päivänä. Osa ihmisistä käyttää luontoa hyvin aktiivisesti, osa taas sitten on hyvin vieraantuneita ja eivät luonnossa juuri liiku elämänsä aikana. Haltia on suunniteltu toimivaan porttina Suomen luontoon. Se esittelee saman katon alla koko Suomen luontoa, kaikkia kansallispuistoja ja retkeilyreittejä. Haltian rakennusmateriaaliksi valittiin puu suunnittelu alkuvaiheessa, että ei oikeastaan voinut kuvitella, että Haltia tehtäisiin jostain muusta materiaalista kuin puusta. Haltian rakennusosista on kaikki kantavat rakenteet tehty puusta. Puuelementeistä, siis pystyrakenteet, ulkoseinät, kantavat väliseinät ja myös suurin osa ei-kantavista väliseinistä, välipohjat, kattoelementit. Stora Enso tuli tähän mukaan tähän hankkeeseen toistaiseksi ainoana toimijana, joka tätä kykenee riittävän luotettavasti näin isoon kohteeseen toimittamaan. Haltian suunnittelussa lähtökohdaksi otettiin ekologisuus. Ja kun sitä ekologisuutta alettiin miettiä, niin päädyttiin siihen, että se tarkoittaa meillä mahdollisimman pientä hiilijalanjälkeä. Ja siinä suhteessa suurin ratkaisu, mitä me voitiin tehdä, oli rakentaa tämä rakennus uusiutuvista luonnonvaroista ja puusta. Haltia rakennuksena on 75% energiaomavarainen. Oikeastaan voisi sanoa, että Haltian kokemuksellisuudesta aika merkittävä osa koostuu tästä itse rakennuksesta, sen arkkitehtuurista ja materiaalista. Tuntuu siltä, että ollaan tultu tilaan ja paikkaan, joka on oikeastaan niin kuin kaivettu tämmöiseen massiivipuuhun. Haltian urkoverhoilu on uutta teknologiaa. Se on tehty puusta, joka on tämmöisellä kvartsihiekalla kyllästettyä, ja siten siitä on saatu hyvin lahonkestävää, hyvin palonkestävää. Haltian päänäyttely saliin pystytetään ihan keskeisinä näyttelyelementtinä. Ollaan käytetty työnimeä Sotkan muna. Oikeastaan rakennus on suunniteltu tämän Sotkan munan ympärille. Se on symbolinen nimi tälle näyttelylle ja osittain myös tälle rakennukselle. Ja sen sisään taiteilija Osmo Rauhala tulee vielä sitten toteuttamaan oman teoksensa, jossa hän pohtii elämän syntyä. Haltia-nimi, se on hyvin moniulotteinen nimi. Haltia on Suomen korkein paikka ja sitä kautta se on näköalapaikka Suomen luontoon. Ja Haltia on myöskin mytologinen näkökulma. Me on haluttu tehdä asioita uudella tavalla, raikkaalla tavalla, keksiä uusia asioita ja luoda ei yhtä uutta luontokeskusta muiden joukkoon, vaan ihan uuden tyyppinen uudella konseptilla toimiva. Me ei voida näyttelyssä tuottaa kuitenkaan niitä samanlaisia elämyksiä kuin luonnossa voi kokea. Täytyy itse lähteä sinne luontoon kokemaan se kaikkein hienoin elämys. Ja sitä kautta me toivotaan, että ihmisten luontosuhde kehittyy. Siihen liittyy design ja siihen liittyy arkkitehtuuri. Se on kaikille muillekin maille tärkeä, mutta se on Suomen arvo ja Suomen tavaramerkki. Luonto,